No niin, mitkä on Renon tunnelma? Arvotuksellisia. 17! Odotellaan Hatsaria ensimmäisen vaihtoon täällä. Tää menikin selkiä eteen aika lahjakkaan. Joo. Ei oo vielä. 79! 37! Siellä on vähän Hatsarin näköistä tyyliä nyt. 91! Nää tulee toi Teivo, juniori. Hatsari pitäisi olla aika lähellä sen vauhdissa. Enpä tiedä, näkyykö vieläkään. Kyllä siinä, joo, siinä painaa 4-2. Hyvältä näyttää, erittäin hyvältä. Hyvä juoksu. Erkko! Hyvä Saku! Hyvä! Hyvä Hazard! Eli kuntoonhan oli ihan optimisuoritus. Täällä on meidän sankari. Menikö 40 minuuttia rikki? 40 ja puoli. Mahtavaa! Hurja aika. 40-31 oli tolleen, kun tuli just mun perässä. Noniin. Miten kulki? Ihan eri lailla kuin viimeksi. Hyvä. Vaikka nytkin oli niinku susta... Sen pistoksen rajalla mennään, mutta se ei kiusannut silleen. Hää. Ei yhtään kovempaa olisi kyllä päässyt muutenkaan. Noniin. Mitkä oli olo? Rento tässä hänen juoksi. Ihan tasasta kyytiä tässä hän meni. Millaiset oli olosuhteet? Yllättävän hyvä, että välillä oli myötässäkin. No niin. Ei se tuuli ollut paha ollut. Lämmintä ja silleen, jos on lyhyihäinen paita, niin suosittelen. No niin. Oli ihan tarpeeksi. Joo. Minuutti pois sitten viimevuotisesti. Joo. Näin, se olisi viime vuonna pitänyt mennä. Niin. Sen verran se leikkasi sinne luvussa kiinni. Suurin piirtein näihin olisi päässyt. Joo. Oliko kovia kilpakumppaneita? Oli siinä aika hyvä veto semmoinen. Porukka, minkä kanssa lähdin alussa sinne menee. En mä tiedä, aloittiko ne liian kovaa, sitten vaan mä varmaan vasta lämpenin. Mä pikkasen sitten jätin niitä tossa. Sitten siinä oli pari muuta jeppiä, jotka juoksi mun kanssa. Ja sitten tää tuli tässä lopussa nyt, niin otettiin se kiinni. Se oli niinku 50 metriä edelleen, ja sitten se otettiin kiinni. Sitten se jäi siihen, mä en tiedä mihin ne muut jäi sitten siihen. Älä siinä jaksaa loppuun pikkasen paremmin kuin ne pari muuta. Noni. Hyvä veto oli. Hyvältä näyttää. Vähän epävarmaa oli lähtisi, kun ei tiedä oikein, että mitähän vauhtia tää nyt oikein on. Ei mulla mitään käsitystä, kuinka lujaa. Niinku ei siellä ole mitään kilometriä merkki. Niinku, mä vaan lähdin silleen rennosti juokseen, näköjään se riitti ihan. Mä ajattelin, että ihan jalka niin nousee ihan hyvin. Ihme on, jos se aika paras. Hyvä juoksu. Vähän pitkä se vaan oli. Hän niinku ootteli jo pitkään, että nyt se pitäisi loppua. Että milloin mä vielä loppukirja, en mä sitten jaksanut loppukirja enää. Mä niinku venin tohon viimeiseen mäkeen, niin kun mä venin vähän kovemmin. Mä ajattelin, että kohtaan se tulee. Sitten tää ihan viimeinen loiva, niin kyllä oli raskas. Toi mikä tuli perässä, se nyki koko ajan sinne mun perässä. Se on pelkkää loivaa nousua tää viimeinen kilometri. Ei en kuitenkin niinku tiesi, että... Tälleen nyt kun juoksi, niin... Ei siinä oikeastaan kuin kaksi alamäkeä tuolla matkalla. Muuten se on melkein niin kuin nousua koko ajan, vaikka mitä se näyttääkin tämä ja näin. Niin koko ajan tuntuu, että mennään ylös. Sitten kaksi kertaa sai silleen niin alamäestä niin juoksuun vauhtia. Ei enemmän.
Rene! Hyvin kulkee! Tuolla se tulee suoran päässä. Neljä. Menkää se, kun kirittää se siellä. Siinä on 60. Hyvä Juho! Kertti valmiina. Paljon mennyt Renellä. No niin, tulehan se hyvää kyytiä sieltä. Just sisun rajoille. Huutakaa sille. Mä en pysty kun mä kuvaan. Rene, kiristä, kiristä! Hyvin kulkee, hyvin kulkee! Epävirallisen ajanauton mukaan niin selkeästi parempaa tahtia kuin Teivossa. 2 sekuntia sun sisun vähän alla. Jotain semmoista juuri. Sulla on aika hyvin arvioita. 4 asti meni ihan hyvin. Sinne ABC-huotavalla, mikä oli sen mäen pohjassa. Joo, sitten kun rupes painamaan. Pari kilsaa vielä tänne, niin se rupes painamaan. Joo. Sama vika kuin mulla Teivossa, että niinku ei jaksa kovaa just vielä niin pitkä, että pitäis treenata sitä juoksua. Nyt meni paremmin. Voit! Kiristä, kiristä! Ennätyskyytiä! Anna palaa! Hyvä boy! Viimeinen kiri! Anna palaa! 2. Tuliko ennätys? Tuli. No aivan loistavaa. Tuliko minuutilla? Puolella? 15. No niin, kuitenkin. On siellä tuuli. Se on kuulemma nyt kääntyy näillä osuuksilla vähän pahemmin. Se oli ihan suoraan. Mulle ei ollut niin paha. Aivan loistava juoksu vastaseen. Vauhdinjako oli niin kuin Teivossa, että alussa ylämäkeen kovaa ja sitten kolmannella neljänneksellä hyvin. Mutta kovaa kuitenkin. Menihän totossa. Joo, kyllä se hyvin meni. Jos meni kovempaa kuin viime vuonna myötätuuleen, niin meni. Mies on iskussa. Mies enemmän iskussa kuin viime. Tämän varaan me laittiin. Ihan yksin joutu puolella. Tai että ohitella sain, mutta ei ne ollut edessä yhtään. Kaikki oli hitaampia. Ohitustaso oli hyvä, 4 ohittu ja yhtään nyt päästä. Oikee. Mutta oli tosiaan aika hitaita. Vähän tossa mun perässä vaihtoa tuli semmonen, joka oli saanut kiinni, mutta ei päässyt ohittamaan. Joo. Mulla yritti sinne loppusuoralla yksi, jonka ohi me mentiin sinne myöhemmin, sitten yritti kiihdytellä, mutta ei päässyt. Se nauritti sinne lopussa. Hyvää vetoapua oli. Sulla on vielä porukkaa vähän paremmin. Oli siinä joo. Erinomaisia suorituksia tänään, monta kappaletta. Paassa kiristä! Kiristä! Vielä jaksaa!
Hyvin menee! Hyvä passe! Hyvä passe! Hyvä passe! Tonne noin! Tuntu. Hyvä se. Jaksoitko vetää koko matka? Aina tässä tulee. Joo. Kyllä se tiukka. Ensimmäinen vitosen kisa. Joo. Onko paha? Oli se paha. No ei, ei se nyt näin jälkeenpäin. Joo, mitä vielä seuraavalle lähtee. Kyllä lähtee. Oliko kiva juosta? Olihan se. Saitko vetoapuja? Kilometrin meidän kyltti tossa. Oliko vetoapuja yhtä? Oli joo. Vaihtopaikalla harkitsimisiä mannus. Kiimi tossa lopussa. Mutta oliko kilpailijoita? Oli yhden tota. Niin kauheita vauhtia tappuja vaihtoehto. Sen mä juoksin kiinni ja ohi tästä. No niin, oikein. Sekä autolla, mitä ohi oli siinä. Eila siellä piti. Aa se, joo, aivan. Loistavaa. Sen, katoinko se paljon, kun sulla meni? Varmaan 2-2. 2-2? No joo. Ja huonosti. Vasta maalissa. Se on, kun ensimmäistä kertaa vetää vitosessa kisan. Pitää liian kovaa valia hitaasti. Moi moi. Miten porukka etenee? Kaksi huono aika. Pidätkö? Kai siitä on hyvä kuulla, nyt poimia sekuntia jatkossa voisi. Treenata vaan nopeasti, sitä ei oikein treenata. Kova oli loppuvauhti aina. Tämä on koko matka sama. Kyllä sen paukkuu tähän oli. Lähditkö varovasti vai reippaasti? Mitä? Lähditkö varovasti vai reippaasti? Varmaan vähän varovasti. On vähän. Vähän sama vika kuin meikäläisillä. Tuntuu aina kun lähtee, että lähdenkö liian varovasti, mutta mä sitten kuitenkaan pääsen yhtään kovempaa. Ehkä kuvittelin. Niin se olisi ollut kilometri paaluja, niin olisit ottanut loppukirjaa aikaisemmin. Ensimmäinen on ensi. Kevyen näköistä askelta. Kyllä on kiitävä mies. Reippaasti loppuun saakka. Aivan loistavaa. Hyvin menee. 15 kilsaa tunnissa on vauhti. Hyvä, hyvä Jussi. Reippaan miehen meininki. Paineita täällä oikein luu. Passi juoksi elämänsä ensimmäisen vitosen menestyksekkäästi. Mikä se oli aika? Se meni yli 20. Sä onneksi sovitti se 3-5, ettei tarvitse olla hyvä. Niin. 22. Mutta ei se eka aika. Siitä on hyvä lähteä kiristä. Se oli hyvä, kun tässä oli vessa vielä. Mikä vielä viime. Joo, oli siellä muutamassa muussakin sen vessassa sitten loppujen lopuksi, rupes kattoon tarkemmin. Hyvä Jussi! Hyvä Jussi! Hyvin jaksaa! Ei oo pitkäli enää!
Viimeinen kiristys! Kai se lähellä. No oikein. Tämä. Kiitos. Miltäs meno muuten tuntuu? En tiedä, ihan alkuun meni ihan hyvin, mutta tämähän rupas lopussa piiputtaa. Tässä ottaa loppukirja vähän liian aikaisin. Hyvin jaksot tuossa vetää vielä. Pihinä vaan kuuluu ja mies paino menemään. Ei mitään. Tämä on niin kuin Monika selvä. Hyvä veto oli. Oliko yhtään vetoapuja? Ei yhtään. Itseksä sä taistelut? Etenä ei saanut kiinni ja kaikki takana tulevatkin tuli sellainen takana. Tai näkyy, mutta ei tullut kannoille. Ihan yksin rauhassa sai mennä koko matka. Miten se tuuli siinä aukeilla? Kyllä se siinä tuntui, mutta vaikea sanoa, miten se sitten vaikuttaa aikaan. No kyllähän se aina jonkun verran. Se jotain, mutta ihan mahtoa sanoa mitä. Oi joo. Hieno suoritus. Kiitos. Paljon se, mitä se sun kello sanoo ajaksi? Katsotaas. Jos on saanut jotain irti. Nopeasti mies palautuu, ei ole hengästynyt enää ollenkaan. Lähti saman tien uudestaan. Tää sanoo 23.36. Sehän kuulostaa aika kovalta. Mikähän sillä oli viime vuonna? Muistatko? No, mun mielestä sisuraja oli jossain noilla mainiksi ollut. Kyllä, mä noin. 23.40 tai jotain. Aivan erinomaista. Ja nyt toinen auto joita. Hyvä Mika! Rennosti kulkee! Pinniset vaan! Kaikki irti! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvin jaksaa! Ylämäkeä täysin suora. Ai juu vaan. Ai hitsi, häjyjen kanssa on tiukkaa nyt. Hyvin voitetaan nyt näin. Hyvin jakso vääntää loppuun. Kiinni pitää mennä kirittää nyt sitten, että se pitää häjyä takana. Mun on aika kovin tiedi kuormautu, mitä on semmosia, niin voisi syö sen leivän sitä autoa. Nälkeä tulee. Ottaa ton edellisen vielä kiinni. Se
Tarkkaa arvioita.